Anna-Kaisa Ansku, sä olet 13 Idol-semifinalisti. Kyllä. Eli sut valittiin ihan niin kuin ekstrana tähän. Mitkä oli sun ensimmäiset fiilikset, kun sä kuulit tästä valinnasta? Siis mä en mennä uskosta, kun mulle soitettiin ja kerrottiin. Koska ei mulle ikinä satu tämmösiä asioita, se tuntui jotenkin niin uskomattomalta. Ja sen meni varmaan pari päivää, kun mä yritin sitä niin kuin sisäistä sitä asiaa, että mä en päässyt siihen mukaan. Miten sä oot valmistautunut tähän koitokseen nyt? Siinä ei kauheasti valmistautua, kun siinä oli semmonen vajaa viikko lähtöön. Aiotko sä näyttää kyntesi täällä? Kyllä, nyt on täytyy tämmönen mahdollisuus, niin pakkohan se nyt on. Koska tämmösiä ei tosiaankaan ole kovin kiertäntä pakkoista kertaa. Kuka on sun oma idoli? Tämä on tosi vaikea kysymys, koska toisaalta idoli on se niin vahva sana, että tosi vaikea valita yhtä ihmistä, ketä idoli olisi. Koska jotenkin mun elämässäni on semmosia ihan arkipäiväisiä idoleita, esimerkiksi työpaikalta, perheestä, ystävistä ja semmosia, joita ihailee ja toivoisi, että pystyisi olemaan samanlainen ihminen kuin ne on. Jos ajatellaan Idolsin edellisiä tuotantokausia, niin onko siellä joku semmoinen tyyppi noussut esiin, joka on sun mielestä ollut erityisen hyvä? Oma suosikin on Hanna ja Aarikoinen. Millaista musiikkia sä itse haluaisit esittää? No mä olen itse semmoinen rock-henkinen ihminen, että metal-musiikkia mä kuuntelen. Mutta mä olen aika muuntautumiskykyinen sitten, että mä oon laulanut tosi monen muassa musiikkia. Kerro vielä jotain terveisiä, mitä haluaisit lähettää suosikin netti-tvn katselijoille. Uskokaa unelmiinne ja kaiken, mitä te haluatte, niin varmasti saatte, kun vaan uskotte itseenne ja olette valmiita tekemään töitä. Thank you.